Tässä on tää puu, jossa mä kerran tulin istumaan. Tällainen lahopaska. No jää miettimään mitä hiiota täällä pöhisee. No, tuossa näkyy. Tässä ei ollut vielä niin hyvä valaistus vielä ennen kuin pari minuuttia sitten. Nyt kun mä tulin tähän, niin mä näin, että siellä hiivattiin lintu. Ilmeisesti. Sitä... Niin se siellä, se on jotenkin siellä jumissa. Niin, katsotaan saanko mä sieltä ulos. No, tosta se ainakin näkyy. Tuntuu, siinä näkyy niinku höyheni ja sitten tällaista kasvusta, että saattaa olla kuollut lintu, joka on maatunut aika hyvin. En tiedä sitten minkä takia se liikkuu, että ehkä se lihakset vaan alkoi spasmaamaan jotenkin. Mutta tuossa näkyy pientä liikettä edelleenkin, se nykkii niinku tossa. Ei nyt tässä näy niin hyvin, mutta siinä se jotakin liikkuu. En tiedä mikä on, mutta mä kaivasin tuolta. Mä hirtti kaivasin. Katsotaanpa saanko mä tähän jotenkin. Mä kyllä haluan tiputtaa sitä tonne. Pelottamaan koko ajan, että kohta se lentää paskaa mun naamalle ja mä kuolen. Mitä tapahtuu? Pääskö se? No siinä ei enää näy mitään. Oi että. Joo. Päivä hyvää työ tehty, mitä hiivattiin. Joo, se ei oo enää siellä. Sillä on munatkin siellä. Se... Ahaa. Voiko se olla, että se... Ja se vaan hauto kovasti. Ja mä luulen, että mä teen päivän hyvän työn. Mä vaan kiusasin hautavaa lintua. Ja se varmaan kun se pöyhersi tossa, niin se vaan jotain liikkui tai sitten koitti tuottaa lämpöä. Mutta siellä on linnun munia hyvänen aika. Ja kaikki paskaa varmaan vaan sitä pesää hyvänen aika. Ota siitä takas sun lämmikkeet. Anteeksi kun kiusasin. Oi voi minua. No.